Hei ja tervetuloa oikein paljon Oblivion pelailujen pariin. Viimeksi jätin tänne Thieves Guildin hallikellariin tai tänne. Ja niin ilmeisesti täällä nyt olikin sitten, kun menee tänne ylös. Tein muuten sellaisen, mä nyt feidaan ne mun, vaikka niissä on nyt on boosti aika hyvin, hyvin niissä mun armoreissa sun muissa, niin mä otetaan kuitenkin nää nyt hieman sankarillisemmat käyttöön. Pidetään tää toistaiseksi näin ja ruvetaan sitä Elvenia löytämään, niin mä testaan sitä, että kuiras on Mithril, hanskat Elven, kengät Elven tai Mithril, saa katsoa kummat on hienommat, ja sitten Gravesit, mä uskon mä löin Elveniksi, eli housut. Sellainen kokoonpano, lähdetään liikkeelle. Katsotaan saada näppis toimimaan, lähdetään itekin liikkeelle, no niin. Eli mennään käymään täällä ilmeisesti pitäisi olla sitten Guildmasterin makuuhuone, näin tuli kommentti, ja mä en itse muista ollenkaan. Tai nyt kun nää itse asiassa otin puheeksi, niin sellainen hämärä muistikuva, mutta en oo varmaa. Me nyt nukuttiin kuitenkin kellarilattialla. Ei tänne, siis mennäänpä takaisin. Ja. Tänne päin. Ja tossa äsken tosiaan niin... Hello. The Grey Fox appreciates all you've done for the guild. It's my pleasure. Please continue. Joo. Mitä jos mä menen tänne nurkan taakse, huijatan taakin kunnolla, ja laitetaan sille, tai sille vaan mulle, Where is it? Mitä helvetti? Vittu kun mä en löyä täältä mitään. Silkyl Elven Kuris Elven Ritual Temple Graves. Joo. Goddown Guarded Grave. Tossa. Lyödään tuo päälle ja katsotaan mikä se reaktio on meitä kohtaan. Niin, tää on nyt Detect Life, eli me nähdään nyt missä tuo liikettä. Hello. As I live and breathe, the Grey Fox, it's an honor. Joo, morjens vaan. Ei sillä ole mitään muuta sanottavaa sit mulle. You too. Ja tää tosiaan tuli koska muuten kommentti. Tää näin kissa-ihmisellä kun pitää tätä huppua, niin tää nyt ei oo ehkä ihan hienoin mahdollinen. Se on vaan tosi epämääräisen näköinen, mutta siitä on ihan hyvät boostit saada, niin sitä voi pitää. Guildmaster! Aivan, täältä. Guildmaster. Mikä tää oli? Ruumi, huone, makkari. Tällainen paikka. Löytyy. Mä itse asiassa voisin muuten. Vittu, kun se on tollaista tavaraa täällä. Ei täällä mitään, mitä mä haluan. Ei, mä ajattelin, että ois ollut sekin. Savila Stone. Ai että, me saatiin tää tänne. Tätä mä en muistan ollenkaan. Wanted poster. The Grey Fox. Ne oli niitä hyviä aikoja. Joo. Täällä mitään ihmeellistä. Ei. Täälläkään ei varmaan oo. Mut niin jos ei muuta, niin lockpikki. Huntsman leather pantsit. Repair hammer, voisi ottaa sellainenkin. Joo. Mutta otanpa tonne cupboardiin, vaikka se näyttää enemmän kyllä vaatekaapilta. Ja mä voisin pikkasen tyhjentää. Tuo me käydään myymässä, koska se on meille aika useless. Tuo feteri olisi kyllä tosi kiva, mutta heavy armor me ei niitä käytetä. Tuo käydään myymässä. Elven kuiras. Kyllä me sekin myydään. Fire Temple Graves, myydään sekin. No vittu sama, vaikka myydään kaikki. Mä ajattelin, että mä jätän tänne mun tällaisia hienoja tavaroita, mutta paskan marjat. Mikä sen tuli? Quarters, aivan se on. Tuli just mieleen. Wooden door. Mikä ei aukea. Mä nyt otan tämän hupun pois, ennen kuin mä unohan sen kokonaan. Tulee vielä lähettyä tonne ulkoilmaan sellainen päässä, niin se nyt ei oo. Ei.
R-paikka. Tänne. Mitä tällä pelikerralla? Niin, sanotaan nyt se vielä. Mä tuossa äsken pelailin Ghostbusteria ja tein sellaisen ilmoituksen siinä, että olen jumissa. Tein sellaisen ilmoituksen siinä, että en tuu enää pelaamaan tollasia kolmetuntisia sessioita, mitä viimeksi pelasin Oblivionissa, koska sen nyt varmaan kuulee sit niinkun tässä selostuksessakin, että siinä rupee kaveri väsähtää sen viimeisen tunnin aikana. Mä koitan pitää se kohtuu lyhyitä ytimekkäitä, mutta teen useammin. Ei jos se kerran viikossa 3 tuntia pujaa pelaillaan, vaan otetaan 2-3 kertaa viikossa se reilun tunnin pätkiä. Tuli myös muuten kommenttia näistä mun jeesustelukengistä. What the Walking Gold Rimmed Shoes. Ja nehän ei oo mikään, ne on siis tällaiset. Eli ne ei oo mikään armorit, vaan ne on ihan kengät. Ja se on tosiaan, että voidaan olla niinku G and the Boys silloin back in the days ja lähtee tosta noin kävelemään. Kävelemään rennosti. Petten päällä. Kas näin. Eli ihan nopeuttaa tota noin. Mä en tiedä, voidaanko me... Kyllä me voidaan sukeltaa vielä, ei siinä mitään. Sitten kun me noustaan takas vaan pintaan, niin me noustaan heti. Tuo tuli kattelematta. Oh my god! He's walking on water! Hello! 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 Mutta joo, sellaiset kengät. Tuli nekin nyt sitten näytetty. Jos ei kengistä tykkää, mä en edes muista mistä mä noin sain, mutta löytyy sitten amuletteja vaikka mitä sormuksia myös, missä tuo ominaisuus löytyy, niin... Mutta lyödään nyt nuo tota noin... Niin... Missäs ne on? Mithril bootsit. Mithril bootsit jalkaan ja tota, käydään nyt korjaan tavarat plus myymään ylimääräiset. Ja sittenhän se mitä ehkä niinku porukka on odottanut jonkin aikaa. Mistä täällä on tuolla? Eli siellä on yks sellainen tyyppi sellaisessa majatalossa, joka nukkuu ja se pitäisi vissiin käydä sellaisella tietynlaisella tikarilla tuikkaamassa sitä selkää sillä välin, kun se nukkuu. Eli voitais käydä se tekemässä tässä vaiheessa sitten. Sen jälkeen, kun ollaan saatu nää asioinnit täällä suoritettua. Mä käyn katsoa, onko tälle tullut uutta tavaraa. Kun ollaan hieman parempia, mitä viimeksi oltiin, kun täällä käytiin. Koska mä edelleen metsästän sitä Elven Short Sword. Pelin hienoin asia. Ennenkin korjataan kaikki. Nyt. What? Ei sulla mitään. Ei sitten. Se on ekspertti, se ei meistä hirveän paljon tykkää vielä. Mä koitan 3-5, mä uskon, että ei välttämättä onnistu. Elven Battle Axe. Do it. Kyllä. Ja Iron Arrow, se on... Mä en tiedä miksi mulla on sellainen mukana, mutta Elven Kuiras lähtee. Tai siis periaatteessa mä voisin kyllä nuo käydä myymään sinne Best Defenseen, koska se nyt on kuitenkin... Joo, tehdäänpä näin. Another. Joo, kiitos. You too. Se nyt on ihan niin kuin armoreille suunnattu kauppa, niin käydään siellä. Te oot niin vakavan näköinen. Rauhoitu. Täällä on vielä tää, joka on Mythic Dawn. Niin katon tosiaan pari Thieves Guildia ja mä en tiedä, ehittäisikö me mahdollisesti sitten pääjuonta. Se on se Typerceptimi armori siellä on odottanut hakemistaansa jonkun aikaa, niin katsotaan jos sille... What can I do for you? Käytäis se hakemista. Tuo on tosiaan chainmail, mikä sillä on päällä. Se ei... Tuo on ihan hieno, mutta ne hanskat on kovin rumat. Mä en ymmärrä, miten ne pysyy kädessä edes. Ja sit jos esimerkiksi teet just jonkun spellin, tuo healing spelli esimerkiksi silmistä katsottuna, niin näyttää silleen, että sun sormet, ne on niinku ranteen paksuset ja... Tosi rumat. Apprentice, se ei hirveän paljon meistä tykkää. Mä koitan tohon 40 lyödä tuon. Siitä bootsit, osta pois. Kyllä. Mä pieno countlessit sen takia, että jos me löydetään lisää elveniä sitten, niin... Ja... Quickness, 45...
agility 7. Näissä kyllä siis... Kun mä en tiedä. Armor ratingkin on 3 ja näissä on armor rating 3. Ja näissä olisi tosiaan tuo 7 agility. Eli kyllä me nyt joudutaan taas ottaa vähän takapakkia. Feidataan meidän Mithril Gravesit. Tuo ylimääräisen kuiraksen voidaan myydä. Marathon Gravesit, Fatigue, niitä me ei tarvita. Myös armor rating 1. Niistä saa kans Fatigue, me ei sitä tarvita. Myös armor rating 1, näissä on 2. Sneaky 6 olisi ihan kätevä, mutta meillä nyt on sneaky sen verran hyvä muutenkin, että lähetään, irrotetaan nekin nyt meistä. Peak Climber Boots. Missä välissä mä oon oikein saanut? Ei mitään hajua. 6 ja 6. Resist Normal Weapon 11, joka on kyllä erittäin kätevä, mutta heitetään nyt sekin sitten mäkeen. Ihan sen takia, että... Vittu, kun tässä pitäisi olla sellainen, se on tosi kiva, mikä on Dragon Ageissa, Originsissa ainakin on, että jos sä käytät samaa settiä, niin sä saat vielä siitä sellaisen erillisen boostin sen takia, kun sulla on se sama yhtenäinen kokonaisuus. Niin, koska... Mä nyt haluaisin nuo mitrillit pitää, mutta sitten toisaalta... Oliko nää kuinka hienot? Vittu, mä pidän nuo nyt. Loppuu tänne jaarittelu. Katsotaan, mitä sulla on mulle myytävänä. Se olisi chainmailia, mä en sitä halua. Draconic Hood. What? Siitä tulikin tuosta hoodista mieleen, että käydään hakemaan toisennäköinen... Viitta huppu yhdistelmä. Come back and... Kiitos, kiitos. Ja niitä löytyy... Ei tuolta, vaan täältä. Divine Elegance. Elegance. Joo. Minkä kokoinen meillä tää on meidän oma viitta muuten nyt oli? Se oli... Se on vaan perus brown yes. Cloak. Joten otetaan... Black and red olisi silleen siisti. Se on ilmeisesti on siis on sisältä. Tota noin. Mä nyt otan näitä useampia. Testaillaan näitä. Crimson. Otetaan tuo. Otetaan tuo sininen. Mustaa me ei oteta, koska meillä on tuo musta ja punainen. Ja otetaan vihreä. Mä vähän pahan pelkää, että vihreä on liian kirkas. Black and red game, joo. Niin asti isoi. Se on sellainen tota noinen... White cloak. Tää saattais muuten. Tästä voi tulla aika tota noinen... Eeppisen näköinen sankari. Se on super puhdas. Take care. Lähdetään. Black and red. Eli sisältä. Tää on aika lailla... Dark Brotherhoodin voisi kyllä sopii tää erittäin hyvin. Tää on aika painava sille. Mä voisin pitää ton blue cloakki. Tää on liian sininen. Tää on siistin sininen mun mielestä. Tää on mikä sopii tähän. Browni meillä oli crimson. Tää on millainen. Eli tää on tällainen vähän viinipunainen. Tääkin toimisi ihan hyvin tossa. Sit katsotaan on... A green cloak. Joo. Tää olikin tällainen hyvän vihreä itse asiassa, mutta tää nyt... Mä löin niinku kaikki rahani tän valkoisen puolesta. Oh, tää on ehkä vähän... Onko tää vähän liika? Oh. Tällainen ylijumala. Mä en tiedä. Siinä nyt oli vaihtoehdot. Mä nyt pidän tätä valkoista. What? What? Valkoista on sama, vaikka pitää nuo kaikki. Pistäkää kommenttia, mikä tota noin, niin tullaan pitämään. Mä tykkäsin tuossa vihreä oli siisti, mutta se jotenkin sit taas kun on niin vaalea tää itse armori muuten, niin... Se ei jotenkaan mätsänyt sen kanssa.
mutta en tiedä. Katsotaan, pidetään tää vaiheella aina silloin tällöin, kun tulee jotain hyvin. Mutta... What? En siis nää on... Current quest. Separate bird. Lost Boltoin... That there is in fact human in town. Joo. Tehän tuo nopeeta loppuun muuten. Elikkä käydään... Missä mulla? Mä nytten taas, kun ei oo hetkeä, niin ei muista näitä. Eli käyn Korolissa katsomassa ne veljekset. Ne ovat nyt yhdistyneet. Mä muistaaks saako sitä kultaa vai mitä sitä saa. Mutta käydään nyt hakemassa se tehtävä valmiiksi. Ja taas tosiaan nyt tosiaan sunnuntaipäivä. Halloweeni oli ja meni vai onko se nyt tällä hetkellä? Mä en ole itse asiassa yhtään varma miten se... Siis pyhämiespäivähän on vasta ensi viikolla kyllä. Mutta eli siis vähän niinku Suomen tää Halloween. Ehkäpä. Mutta joo. Mutta se tarkoittaa sitä, että meillä on the German brother have been reunited. After speak, I should speak to Gilbert and say... What? I can't thank you enough for helping to reunite me with Reynold. I never would have guessed he was still alive. Joo, ei mitään, ei mitään. We have much to discuss, but if you have time, I'd beg you to stay a moment longer and hear about our home, Weatherly. Okay. Fear not. Gilbert should be able to help you with anything you need. For now, I'm going to celebrate. I can't thank you enough for helping to reunite. We have. Eli Weatherly. Weatherly was our family's home for generations. Our parents fled it when ogres attacked. They became separated. My father carried me to safety. He later returned and believed Reynold and my mother had perished. Since ogres are cannibals, he didn't expect to find their bodies. Thankfully, however, it seems that my mother managed to carry Reynold to safety. While my mother didn't survive, Reynold did, and for that I'm grateful. But we both want more. We want our home back. We're not fighters. You appear to have more skill than either of us. Would you go to Weatherly and see if it's still inhabited by ogres? Thank you. Now, we're not quite sure where the estate is located. We'll offer up what we know, however. We believe it's somewhere south of Coral, but north of Fort Kamala. It may be difficult to find. Since no one's lived there for many years, it may be quite overgrown by now. If you find it, let us know. We'll be waiting anxiously. Anxiously, kyllä. Ei mitään, ei mitään. Niin, siis sä et on hyvä tappelija, mutta sit sillä on todennäköisesti siis, tuntuu Elven Warhammer. Kyllä se taitaa olla selässä. Eli sä niinku löysit sen ja kantelit sen mukana. Ei, pitää pikkasen sivutehtävää tehdä nyt nopeita, koska nuo nyt on aika symppis kavereita, niin... Vittu, nuo on kyllä rumi, nuo Dwarven arrowt. Herran jumala. Tää saa jotain kunnon nuolia tässä jossain vaiheessa. Niin, käydään tekemään tämä, eli Southin Coral. No meillä nyt on kompassi, joka näyttää. Vai näyttääkö se? No ei se nyt näytä sitten. Mutta joo. Tai jos mä teen tosta... Legacy of... Tai noin, map. No ei se näytä, mutta se pitäisi jossain täällä olla. Eli... Anteeksi, nyt on kurkussa taas jotain. Se siis aina kun mä rupeen pelailemaan, niin mulla jonkunnäköinen AIDS iskee tonne kurkkuun. Nyt ihmet en enää jo ruvennut vuotamaan, mulla on siitä niinku päässyt eroon. Mutta tää ei oo hirveen hyvä sniikkiväri kyllä tää valkoinen, voisin sanoa näin. Mutta tää on kultainen reunus. Vähän näyttää, kun onko se vaan mun iho. Tai toi kissan iho, sä voit sanoa toi kissan iho. Eli etelän Korolista, mutta joku Kamoran. Eli ilmeisesti voi joku ruini olla, vaan onko tuo joku linnake tai joku. Tuolla ainakin on linnake. Tässä on Elven ruini myös samalla. Piruvia. Nyt mut on nähty. Niinpä, niinpä. Ja imppi taustalla.
Siitä ei ole meille vastuusta. Käydään kattoon tuo ruini. Silleen pikaisesti. Tää save tohon kohti. Tää nyt menee taas tähän. Mä lupaan tehdä tehtävä, että mä lähden jonnekin metsään pyörimään. Kato, kun oli kesyyttä. Mä oon niin hyvä hiipimään, että se ei tiennyt yhtään, että mä oon. Niitä oli perhe täällä. Oh. Niin tää menee aina tähän, että oh, nyt tähän tää ja tää questi. Ja sit mä oon yhtäkkiä taas metsässä pyörimässä, jossa hihihi. Mutta tota noin, kyllä me tehdään tänään. Sen mä lupaan. Mä otan tota noin, niin... Hop! Mikä meistä tää on? Löydän kartalle tää, niin saadaan... Tää Vendir. Nyt mä vasta sen löysin. Mä melkein kävin just sisällä, niin kun mä niinku löysin sen. Mut ei mitään, jatketaan etelään vielä, onko missä suunnassa mä oon tuossa. Siellä näyttäisi ainakin jonkunnäköinen talo olevan. Eli nyt luultavasti päästään ogre-jahtiin. Mä muistin, että siellä on pari ogreja ainakin. Mä en tiedä, onko me ogreja vielä nähty. Mä en muista ainakaan. Ehkä yksi ollaan. Ja trolli tosiaan, se on peikko. Tässä sellainenkin kommentti tuli. Eihän mä saatana vielä muista aina kaikkea. Tiger Lily. Okei, tää nyt ei ole se paikka. Täällä on joku inni. Moslin's Inn. Mikä täällä heiluu tällä itsekseen. Moslin's Dry Goods. Aika pelottava tällainen pienimuotoinen, en nyt vois kyläkään sanoa, mutta tällainen kommuuni. You shouldn't be in here, stranger. You better leave before somebody gets hurt. Okei. Okay. Lähdetään pois sitten. Joo, okei. Okay. Siellä Oblivion portti näkyy kartalla. Me ei sinne mennä. Mä pidättäydyn siinä mun suunnitelmassa, että meillä on näin yksi portti suljettavana. Se on se main gate. Ja siinä mä pysyn. Pientä grafiikkabukailua, se sopii aina joka tilanteeseen. Okei, nyt mä löysin Karmalan. Eli se on tää. Fort Karmala. Mä otan ton, täällä oli susi jossain ainakin. Pyöri. Siellä. Ei täällä mitään muuta. Ei heti kohta ainakaan näy. Zombie. Oh my lord. Timberwolf. Aika kookas oli vielä. Ei mennä sinne nyt. Eli tästä nyt lähdetään pohjoiseen päin. Eli se oli tän välissä. Missä on pohjoinen? Northeast. Northwest. North. What? North. Tänne. Kyllä. Jossain tässä välissä pitäisi olla. Tuo heidän kotinsa. Tuolikin näyttäisi olevan jonkunnäköinen elven ruini vähän tässä suunnassa. Niitä aika paljon nähtävästi täällä. Buujaa! Sillä ei ole mitään chanceja meitä vastaan. Oblivion Gate. Vittu kun noita tulee. Täälläpäin näyttäisi joku näköinen talorakennelma oleva. Nyt tuli tuo joku maini tohon viereen. Elikkä siellä on varmasti jonkunnäköistä monsteria oven edessä. Eli nyt me ollaan kyllä... What? Niin siis tuo on tuo, joo, okei. Okay.
Eli me ollaan täällä. Mä nyt missasin sen taas. Mä en ole varma, miten mä käytännössä onnistun. Mä niinku juoksen tuon... Nyt on joku perässä. Kuuluu tuolla näin. Goatti. Nyt on ilmeisesti taas joku perässä. Blade sen kun kasvaa. Missä helvetti täällä nyt on? Tuolla näyttäisi olevan jonkunnäköinen talorakennelma, mutta se on varmaan se, no se on tuo, minkä mä oon nähnyt jo. Kun se sanoi, että siis, mutta olisiko se sitten jossain täällä päin enempi? Mä en tiedä, mennäänpä sinne. Se ei varmaan niinku suoralla linjalla tässä. Taitan tätä haravoimaa, niin ehkä me löydetään jonkunnäköinen paikka. Hei, ja täällä ollaan Korolissa. Pyörin hetken aikaa siellä tyhjän panttina metsässä, en löytänyt mitään. Ja. Luin journalia ja sanottiin, että tule kyselemään kaupungista ja laitoin itselle vihreän viitan, koska vihreä on kuitenkin ihan siistin näköinen. Ai että tulee kivasti. Ja ostin itselle silver arrowta, koska ne on huomattavasti kivempiä. Sellaista tein tuossa. Ja sit mä tein näin, että mä nyt tein tän jo, mutta... I'm waiting. Veli vartijalle vaan, tai jollekin mennään sanon weather flash. Yes, I've heard of the place, but I'm not sure where it is. I think your best bet would be to speak to Sabine Lal at the Fighters Guild. Kyllä. Siitä Sarni... She's explored the back. Saatiin journal update ja sit mennään... Se on Mage's Guild, koska siinä on pyöreä ikkuna. Se on Fighters Guild. Mennään sinne. Ja tota... Sabina, kun se oli. Hänelle jutellaan, niin hän varmasti tietää. Good tidings, citizen. I heard that the Countess is quite upset lately. What? Mihin se herkki kallas? Someone stole something very personal to her. Any time now. I've heard others say the same. I think Rena Bruyant may actually love dogs more than her husband. Strange couple, those two. Vilena. I've never been a huge dog lover myself, but... Greetings. How may I help? Et sä tiedä mitään. Yes, I've heard of the... She's explored... No joo joo. No joo joo. Take care. But where is she? Hello. Hello. Uuden... Ei mä haluun mennä Koroliin. Haluunpa mennä Koroliin, koska täällä on jousi. Kisa. Otanko skaba? Ehkä se pörrää täällä. Siis taas kerran vittu seurataan nyt. Miksi mä unohan ton kompassin aina? Kas se täällä kulkee kirkkoa ympäri ämpäri. We're looking for recruits. Interested? En. Mä haluan tietää tosta. Let me see. Oh yes, I remember. I think it's directly south of Coral. Place was overrun with ogres though. Nasty brutes. Here, let me show you where it is on your map. Kiitos. Farewell. Sit katsotaan karttaa, niin mä oon ihan varma, että mä oon kävellyt siitä. What? Tuolla. En mä tuollakään, mutta sä sanot, että se pitäisi olla Karmalan pohjoispuolella. No okei, okay, se on tuolla sitten. Noniin, lähdetään metsään takaisin. Sellaista. Taas mulle valehellaan päin naamaa. Ei siinä. Tottunut tällaiseen hommaan. Metsässä talsitaan. Lalalalalala. Joo. Mä tästä vähän poikkelin, ei tarvi noita turhia. Eli mä nyt just ohitettiin tuo kaupunki, ollaan kohtuu lähellä ja se näkyykin sieltä. Otetaan quick saveä. Ja varmasti rupeaa nyt ogreja olemaan. Oh! Ja myös rättiä. Rättiä! Eli rottia. Se on kun englantia ja suomea puhuu sekaisin, niin tulee tämmöisiä rättiä. Sneaky sneaky vaan kuulee ja lähdetään tänne. Siellä on ainakin kaksi ogreja. Kolme. Näitä ei ole yhtään mikä niihin iski. Mä otan nyt... Vielä nuo on dwarvenit, koska ne on paremmat kuin silverit. Mutta siinä on vaan se, että kun mä rumia.
Oh, no ei voinut mitään. Joten me otetaan backstabia. Ei nyt vielä ainakaan, koska... I found the place. Mosko se näki mut. Se ei voinut meille mitään. Mä nyt otan ton kaukaa. Kas noin. Ja löydän silverit takaisin päälle. Mitä? Redguard Valley Orc Stonebreaker. What? Mikä se sellainen on? Joo. Mutta täällä on tosiaan niin... paikat tuhoutunut. Seuraava, jos tulee vielä Ogre-kimppu, niin se on sitten mano-mano. Miekkaa nyrkkiä vastaan taistelu. Aika vähän pelkäsin noita vaan aluksi. Oh lord. Mitä vielä? Tää on vaan wooden door. There's another wooden door. Aaaaah.